ice in my grill. Moro vaan kaikille. Solaama tässä. Nyt pitkästä aikaa tähän ei Call of Duty vaan Clash of Clans kommentaareja. Ja nytten ei oo pitkään aikaan siis tullut ja mulla on sille erittäin pätevä syy, että mä olin nyt 3 kuukautta suljetulla sekä avo-osastolla ja sitten sen jälkeen minä nytten asun laitoksessa. Enempää yksityiskohtia en niinku kerro. Mut se on mun mielestä tarpeeksi pätevä syy sille, että miksi mulle ei oo tullut videota. Mut ei kumminkaan nyt jäädä siihen, vaan siis mä tästä kelasin näitä aiheita. Että ai niin, eka gameplay ennen aihetta. Menin nyt tälle heti alkuun vähän pipariksi. Mut joo, gameplayna siis on erilaisia mun tekemiä höökejä ja sitten viimeisenä on yksi mun defense. Ja nyt mä oon kehittynyt aika paljon, kuten näette, että vähän nyt on parempaa settiä sit luvassa. Mut joo, aiheita kelailin tossa. Mä ajattelin, että en mä keksi mitään aiheita, että mä laitan vaan musiikkia taustalle. Mut sit nyt mä keksinkin aiheen, kun se itse asiassa liittyy siihen osastoille, jossa mä olin. Ja mulla tuli mieleen tämmönen asia kuin, että masennus on nykyisin muoti-ilmiö. Mä sain vähän semmosen käsitteen siellä. Ja mä aion nyt puhua siitä, että miten miksi se on muoti-ilmiö minun mielestä. Ja niin kuin se onkin, ei oo pelkästään mun mielipide, vaan se on ihan oikeesti todellinen asia. Joka on itse surullistakin. Eli siis, mitä tuolla huomaa, että kaikkialla nykyisin saat jopa etsiä ihmisiä, joilla ei ole viiltoja käsivarsissa tai eivät ole muuten masentuneita, omista sitä masennusdiagnoosia tai heillä ei ole ahdistuslääkkeitä kotona tai mielialalääkettä tai nukkumislääkettä. Nykyisin saa etsiä ihan semmoista etsimällä etsiä, mutta sä et vaan löydä. Ja mä en tiedä mistä tää johtuu, musta tuntuu, että vähän siitäkin kun kaikki julkikset aina puhuu siitä, että miten ovat selvinneet masennuksesta hetkessä, niin se antaa masennuksesta liian helpon kuvan esimerkiksi ihmisille. Itse en oo kyllä koskaan kokenut masennusta, mutta siis mä kyllä tiedän sen verran, että se ei oo ihan vaan sitä surumielisyyttä koska muutenhan mä sairastaisin varmasti masennusta, jos se olisi pelkästään surumielisyydestä. Mutta mä en sairasta. Ja siis esimerkiksi jos osastolla ollessa sitä oikeasti huomasi, että siellä todella porukka, ne ei oikeasti ollut sitä mitä väittivät. Ja siellä osastolla ihan kisattiin diagnooseilla ja osastokäynneillä ja lääkkeillä. Että kenellä on vahvimmat lääkkeet, kuka on ollut eniten osastolla ja kenellä on suurin diagnoosi. Joten siis tässä on tullut nykyisin, että muotia halutaan, että masentuneisuus on nykyisin coolia melkeinpä. Paitsi niille, jotka oikeasti on ihan kunnolla. Siis totta kai ei niilläkään ole kaikki ihan kunnossa, jotka väittää, että ei ole masentunut. Tai väittää, että on masentunut. Kyllä niilläkin varmasti on sitä jotain ollut rankka lapsuus, mutta ei välttämättä oikeasti sitä masennusta. Ja sitä vielä, kun usein tällaiset henkilöt, ne hehkuttaa sitä. Mä en huutele todellakaan. Mä oon kertonut vaan harvoille ja valituille mun diagnoosia ja että minkä takia mä oon ollut osastolla. Enkä mä aiokaan kertoa yhtään kellekään muulle, kun eihän se kuulu kellekään. Se on mun asia ja mä en todellakaan oo ylpeä siitä. Ja niin. Jos mä olisin ylpeä, niin kyllä mä sit voisin kertoa, mutta kun en mä todellakaan ole ylpeä. Ja siitähän se, että sä oot ollut osastolla, niin sehän mun mielestä ei ole todellakaan hyvä juttu.
Mut musta tuntuu, että jotkut sielläkin oli vaan niinku hengailemassa siellä osastolla. Halus mut vähän irti ottaa himasti, pyydetään läheteosastolle. Ja sitten kusetetaan muille nuorille, että ollaan vakavasti masentuneita. Ja esitellään viiltelyjälkiä ja tollasta. Niin siis se on mun mielestä ihan oikeesti ihan törkeen ärsyttävää, kun on itse siellä. Mä en itse ollut vapaaehtoisesti hoidossa, koska mun mielestä mulla ei edes oo mitään sairautta oikeastaan, mutta lekuri oli sitten eri mieltä ja sitten mut laitettiin hoitoon. Eli sitten siellä osastolla olles, niin siellä huomas, että ihan oikeasti porukka halus olla siellä. Mä en ymmärrä sitä, koska mä en itse todellakaan halunnut olla siellä. Ja mä haluin sieltä koko ajan pois, mutta sen takia mulle ei annettu esimerkiksi yksin ulkoiluoikeuksia. Niin. Koska mä olisin karannut sieltä. Ja itse asiassa kerran yritinkin, että mä niin. Mä menin pummaa bussilippuun ja tällaista kerran. Että mä olisin vetänyt hatkat sieltä. No niin, tossa tuli joku pätkäsy, jotenkin ei vastannut. Mut niin. Ja siis se on tosi ihmeellistä, että miten jotkut ihmiset, mulla saattaa olla siihen ehkä semmonen, että siitä on tehty liian hyväksyttävää siitä masennuksesta. Tai hyväksyttävää. Kyllähän se sairauksien pitää olla hyväksytyt silleen, että ne on sairauksia niin kuin syöpä on sairaus, siitä pitää, mutta en mäkään mene tonne sanomaan, että mulla on syöpä, vaikka se oikeasti mulla ei oo. Mutta en mä mene sanoa, että mulla on syöpä. Jos mulla olisi syöpä, en mä hehkuttaisi sille jokaiselle vastaan tulee, mulla on syöpä. Mut sitten, kun henkilö taas ei ole oikeesti masentunut, vaan se on vaan muodin mukana menevä henkilö. Mä en siis sano, että jokainen, joka on masentunut, menee muodin perässä, ei todellakaan. Siis kun on tämmösiä, jotka oikeesti menee ja sen ihan oikeesti huomaa. Ja siitä ei edes voi väitellä, vaan ihan oikeesti on näitä, jotka sekoittavat teiniangstin masennuksesta ja pitävät masennusta niin helvetin siistinä asiana. Ja mun mielestä mä en voi tietää, miltä masentuneesta tuntuu, enkä kyllä haluakaan tietää. Mutta eihän se varmastikaan mikään maailman paras tunne, jos sulla suurimman osa elämästä on kyllästyneisyyttä elämää, sä et pääse sieltä sohvasta perkele ylös tai sohvalta tai sängystä ylös, etkä jaksa edes pestä ittees. Ja et jaksa huolehtia tästä, siis mitä helvettiä. Eihän semmonen kukaan halua olla. Mut ihmiset on käsittänyt se kato väärin, että eihän masentus ole sellainen, vaan se on sitä, että on paska olla. Ihmiset haluaa olla kato heikkoja. Ihmiset haluu, että ne saa sitä sääliä kaikilta. Multa ei semmoiset henkilöt saa sääliä, jotka on masentuneita. Multa ei saa kukaan sääliä. Et siis niinku ainakin multa sitä turha pyytää. Mä ihan huomasin, että on tosi monia ihmisiä, jotka kerjää sääliä oikeesti odottaa sitä, että mä rupeisin sääliin. Mut mä olin silleen fuck no. Ja täällä osastolla oli yksi tyttö, joka oli mun mielestä ihan helvetin ruma. Ja mä sanoin sille, että sä oot ihan helvetin ruma. Niin sit se rupes vetää masennuskorttia esiin. Että mä oon masentunut, et sä voi mulle ruveta tolleen, kun mä oon masentunut. Mähän voi vaikka tappaa itteni. Sano tolleen. Ja sitten mä ajattelin, että mitä helvettiä, miksi ihmiset vetoaa sairauteen? Eihän ne Parkinsonin tautilaisetkaan, ei Parkinsonin vaan Alzheimerit vetosi, että mulla on Alzheimer, siksi mä hakkaan sua. Ei todellakaan, kun ne väillä hakkaa. Niin, mut joo, se on moro.